Noin 17 ottoa myöhemmin. Mä en edelleenkään tiedä, että miten päin mun pitäisi tämän kameran kanssa tässä olla. Ja vaikkakin me käytiin aika tärkeitä asioita siinä mun edellisessä videossa läpi, niin mä oon varmaan itsekriittisempi kuin koskaan nyt, kun mä näin, että se sai niin monta vieviä. Ja siinä vaiheessa mä myös tulin semmoiseen lopputulokseen, että kärsimys myy. Koska se on aika jännä, miten olot niin kuin ei oikeastaan parane. Mutta onko sillä toisaalta väliä? Jos ajatellaan, että mistä tässä ollaan jo selviydytty, niin pitäisi kuitenkin ajatella vaan, että ei se ole relevanttia, eikä mitään parempia vointeja tulisikaan kiiruhdella. Sillä ne on siinä vaiheessa kuitenkin meillä, kun on niiden aika. Että jos on jokin paranemisprosessi, mikä meidän tulee käydä lävitse, niin sitten se on vaan pakko lusia niin sanotusti. Otti se sen sitten minkä tahansa aikamäärän. Mutta mun mielestä siinä videon kommenttiosiossa oli paljon rohkaisevaa ja hyvää. Ja mä en nyt oikeastaan halua silleen käydä niitä läpi. Mun mielestä se oli vaan tärkein kommentti just, että miten ihmisellä, joka on masentunut, niin kuinka voi kuitenkin sitten olla semmoinen voimavara jossain käytössä, että pystyy kuitenkin käymään rutiineja lävitse, kodin askareet, mahdollisesti liikunta ja muut tällaiset. Niin se on oikeastaan ainoa, minkä pystyy sinänsä tekemään. Ja se on oikeastaan yllättävän tärkeää, kun mietitään, että pitäisi pitää itsensä jotenkin läjässä. Niin. Mun mielestä pitäisi olla tähän semmoinen ohjelmaformaatti, että pystyisi niin kuin jonkun tunnin nauhoittamaan, mutta mä en tietenkään voi sitä tehdä. Sen niin kuin videon prosessointi kestäisi 5 tuntia. Ja sitten uploadaaminen ehkä toisen mokoman. Sen takia on mun mielestä todella ongelmallista, että mä haluun niinku nauhoittaa ja tehdä näitä hommia, mutta tuntuu, että mulle se niin sanottu zonelle pääseminen voisi kestää varmaan 30 minuuttia, että mä tässä tuijottaisin kameraa ja miettisin asioita. Se ei aina ole ollut näin vaikeeta, mutta me ollaan kaverinkin kanssa analysoitu sitä, että mikä on minussa muuttunut viime aikoina, niin se johtuu ilmeisesti siitä, että minäkuva meni jossain vaiheessa tuusan nuuskaksi ja mä en tiedä, että miten siihen niin kuin, mistä löytyisi parannuskeinot moiseen vaivaan. Ja sit mua tavallaan myös ärsyttää tehdä semmosia videoita, missä kalastellaan kommentteja jollain surkealla ololla vaikkapa, niin me ollaan siinä vaiheessa aikamoisessa pikkelsissä mielestäni, että mikä olisi niin kuin oikea toimintamalli. Eikö tee videoita ollenkaan vai tekeekö sitten vaan niitä valitusvideoita? Se on mulle aika vaikea pala nieltäväksi. Tänään me lastattiin Lassen kanssa kasvihuoneeseen kasvit. Sekä käännettiin yksi kompostorin lokero ylös alaisin, että saatiin ne pohjimmaiset lehdet sieltä siihen pintaan. Ja työ on mulle aika tärkeetä silleen, että jos mä oon vaan koneella ja kasvatan niitä negatiivisia ajatuksia ja pysyn siinä semmosessa myrkyllisen ajattelun kehässä, niin se ei vaan toimi. Mulla täytyy olla joku toimi, mihin mä voin ponnistaa siinä vaiheessa, kun se tuntuu liian pahalta. Ettei ehkä pystykään murtautumaan niiden negatiivisten ajatusten kehästä pois. Mä oon nyt käynyt salilla. Kuntoutuminen on pikkuhiljaa alkanut ton selän kanssa ja oon itse asiassa ajatellut, että lähipäivinä vois uskaltautua käymään juoksulenkillä. Ei vielä huomenna, huomenna on sali, mutta yli huomen viimeistään voisi kuvitella, että mä käyn juoksemassa. Ja vaikkakin kesä on niinku tuloillaan, niin se ei oikeastaan
merkitse silleen mitään. Ei niin kuin mun mielestä ainakaan mielialoihin vaikuta silleen merkittävästi, että se vaan tulee sieltä varkain, kuten viime vuonnakin, ja yhtä varkain se sitten taas poistuu tai menee ohi. Ja vähän niin kuin viime vuonnakin, niin mä muistan, kuinka mä olin tosi huolissani siinä vaiheessa, kun talvi oli tuloillaan. Että mites nyt Petri selviää tästä talvesta, kun ne on aina niin raskaita. Mutta yllättävän lepsu talvi sieltä sitten tulikin. Ja se ilmeisesti nyt maksetaan niitä sen lepsun talven velkoja sillä, että kesä on toistaiseksi ollut aika nihkeä, viileä. Mutta tänään oli semmoinen aurinkoinen päivä ja mä oon aika pitkälti viettänyt sen äitini hoteissa. Se on mun mielestä ihan ok kuitenkin. Ja huomenna olisi tarkoitus palata keskustaan ja kurssilla jatketaan taas. Mun kurssin toimenkuviini kuuluu tällä hetkellä videoeditointi. Mä kuvasin semmoisen Eurooppa-päivän espanjalaisten ja ranskalaisten NS-vaihto-opiskelijoiden kanssa. Ja sitä mä oon nyt sitten koostanut omalla koneella siellä konttorissa. Mun kone tilttasi tossa yhdessä vaiheessa silleen, että mä en saanut enää sitä softaa käynnistymään ilman, että mä uudelleen asensin sen softa, ja se oli mun mielestä aika pelottava paikka, kun mä pelkäsin, että nyt se softa ei enää ikinä tule käynnistymään, ellei mä vedä koko läppäriä sillä, että se olisi ollut aika kurjaa, jos ajatellaan, että mä haluaisin kuitenkin välillä tehdä videoita. Mutta mä uskon, että mä piristyn tässä jossain vaiheessa, mutta mä en tiedä sitten, että tuleeko jossain vaiheessa vaan lisää teennäisyysvideoita, kun pitäisi olla myös sitä aitoa tuskaa nyt, kun sitä on tilattu. Mut en mä oikeastaan siis koe, että mulla olisi mikään niinku, onneksi ihmiset oli siellä kuitenkin sanonut, että ei ole mitään velvoitteita mihinkään ja näin poispäin, mutta ei se ole se, mikä mua velvoittaa, vaan se, että mun suhde tohon kameraan oli joskus aika hyvä. Ja me päästiin aika isojen asioiden äärelle, kun me keskusteltiin tällä tavalla kasvotusten. Ja nyt kun mä oon menettämässä sen, niin se on mulle semmonen pieni angstin lähde. Ja silloin just kun joutuu arvioimaan omaa kelpaavuuttaan silleen vähän niin kuin ikävän kaavan mukaan, niin silloin ne negatiiviset kommentit on aika pahoja. Että kyllä mä tiedän, että niistä ei tarvitse välittää, mutta silloin kun ollaan siinä tilanteessa, että otetaan aika herkästi kaikki negatiivinen itseänsä, niin se on haasteellista silloin. Ja sekin on aika jännä, että se yksi englanninkielinen ihminen siellä katsoo mun videoita ja kuuntelee vaan kokonaan ja toteaa, että hän kuulostaa surulliselta. Ja niin se on aika mystistä, että voidaan toi kielimuurikin ylittää pelkällä puheella. Siitä mä oon tavallaan sairaala, tavallaan ylpeäkin jossain määrin, että on kuitenkin tämmönenkin funktio ihmisessä. Mut kuntoutuminen siis hyvällä mallilla, fyysinen puoli, ja mä en oikein tiedä mitä muuta. Vähän semmonen vaisuolo. Ja kun mua ei toi kesäkään niin paljon kiinnosta. Mä ulkoilen, mä syön terveellisesti, mä pidän kämppäni suhteellisen siistinä. Mut jotain kyllä oikeesti puuttuu. Ehkä mä joskus vielä uskallan sanoa se ihan kameralla, mutta mä en usko, että me ollaan vielä niin rohkeilla päällä. Mun mielestä on tärkeä vaan puhua edes jotain, koska silloin me tullaan taas ehkä kerran lähemmäksi. Me, siis niin kuin te ja me. Mutta
se on vaan hirveetä, kun, siis niin kuin kuinka monta ottoa mulla meni, että mä sain sen puheen alettua tässä, niin se oli jotain ihan älytöntä. Mulla niin kuin pienistäkin virheistä, niin mä restartasin nauhoituksen ja sitten jos siis sekoisin sanoissa tai ihan mitä vaan, niin mä en vaan saa sitä käyntiin, mutta siinä vaiheessa, kun se on rullannut edes pari minuuttia, niin mä onneksi sitten joko saan flowin auki tai tuun helläkätisemmäksi omille virheilleni, mikä sitten auttaa siinä, että mä rentoudun ja sitten se puhe alkaa tulemaan ja se on tosi tärkeää mulle, että niin tapahtuu, koska tänäänhän oli tarkoituksena tehdä se aamushow. Mutta aamulla ei ollut kauhean hyvä olo. Ja nyt on ehkä vähän parempi olo toki. Semmoinen levollinen, varsinkin tämän nauhoituksen jälkeen, niin voi vaan mennä nukkua ja sitten aamulla lähteä pyöräilemään kohti keskustaa. Mutta niin kuin ihmisillekin, jotka miettii, että miksi mä tässä elämäntilanteessa oon, niin mun mielestä se koko tarina on niin pitkä, että miten sen niin kuin kertoisi, että ei se ole vaan mitenkään niin kuin yksiselitteistä, että se on vaan monien tapahtumien summa. Ja se olisi niin kuin mun mielestä todella upeaa, jos olisi niin kuin resurssit, loppumattomat resurssit kuvata joku semmoinen 3 tunnin epos, mikä alkaisi mun lapsuudesta. Mutta sitä ei varmaan ole tulossa. Musta tuntuu, että palasia on poimittavissa näistä mun kaikista videoista, mitä mulla on tällä hetkellä linjoilla, mutta ei ehkä kuitenkaan sitä kokonaiskuvaajista. Ai niin, ja sitten ehkä tähän loppuun mulla oli tänäänkin aamulla semmonen fiilis, että josko tekis semmoisen videon, missä heittäis vaan ilmoille, että kysykää jotain. Ehkä sekin voisi olla niinku, mut mä en oo sitä saanut niinku oikeastaan toteutusta ja ajatusastetta pidemmälle, joten jos oletetaan, että mä tekisin semmosen kysyvideon taas kerran, niin voisiko sellaiselle olla tilausta? Ehkä mäkin sit oppisin puhumaan kameran kanssa vähän paremmin tai jotain. Niin se voisi ainakin olla semmonen kokeilemisen arvoinen juttu, kun en mä niinku ainakaan mielelläni omasta elämästäni juuri nyt tällä hetkellä jaarittele. Mutta oli vaan semmoinen olo, että ihan oikeasti jos tekisi nyt edes yhden videon, siitä kiitoksena, että tuki oli mun mielestä massiivista ja mä en halua vaikuttaa epäkiitolliselta. Mutta toki siitä tulee samalla vähän kummallinen olo, että miksi se sitten oli niin ihmeellinen. Aika paljon jää kuitenkin loppujen lopuksi sanomatta ja mä en haluaisi, että se olisi niin, mutta mun mielestä on kuitenkin tärkeää, että kuvaamme jotain. Enkä mä tahallani ole näin apaattinen. Mua vaan jotenkin ujostuttaa ja on vähän semmoinen outo fiilis, kartoittamaton. Mutta hyvä, että päästiin näin pitkälle. Mulla on huojentunut olo. Ja ihan oikeesti, jos vaikka semmoinen kysy vastaa -videosetti, niin kertokaa sitten, jos sellaiselle on tilausta, niin ehkä tehdään semmoinen seuraavaksi. Okei, kiitti, että katselitte ja palaamme asiaan taas tässä joku päivä. Moikka!